We are good. In the beginning of a new routine. In the beginning of the new end. Näköjään otit. Vasta tästäkin. Meillä on periaatteessa jalat aika samalla tavalla. Siis silleen, mitä kohdassa. Niin, niin näyttää olla. Voisi lähteä. No, mikä? Niin. Joku käy nyt on. Hei. Näin. Ei, älä lakaa sitä vielä. No, ei. Mulla ehkä kannattaa jäädä paikalle. Siis. Silloin ehkä. Se korostaa sua. Ei, älä koske siihen kyllä. Ai sä haluat liikkua. Eikö sä voi pysyä paikalla? Ai. Koska tästä tulee ihan vaan se, semmoinen kysymys. Arvoa sillä, että se mun vientiä. Thank you.
Ehkä me lopetetaan. That's it. Oho. Tässä sai kyllä hyvä flown päällä. Onko hyvä? Mä yritän kaikki. En mä voi lumpata.